Morjeensta ja hyvää lauantaihuomenta. Siellä on vähän kosteutta huivumassa murraan penkkiä tässä. Siinä otin aamulla pikku aamujumpan. Olisiko sinä semmoisen tunnin verran, kun minä tein nuutin? Nehän on jonninlainen kasa on pölökkyä nyt. Nyt ruppeen sitten, otan tähän murraan kärriin niitä tähän. Ruppeen pistämään tuohon pinnoon. Ihan huippukeli. Pikkunen tuulenvire käypi tuolle. Mutta näihin hommiin ihan huippukeli. En tiedä vaan mitenkä minä pääsen tuosta, kun jään tuohon halakokasaan nyt tuohon eteen. Pitäis pestä lastoomaan sinne. Mutta katsotaan, jos se tuosta jotenkin niin mennään. Suohan kuorma päälle. Ja sitten mitä tuossa, varmaan käydään vähän kalassa ehkä tuossa. Vetämässä uistinta. Mut katsotaan sitä sitten. Mutta joo, minäpä suppen lastoamaan tuon kuorman. Minä saatan pikku vilmi ottaa tuosta, kun tien tuossa puita. Vaikka olette tietysti nähnytkin, mutta katsotaan. Yksi puu pitäisi käydä hakemassa, se on tuolla. Minä nyt nämä tiedän ensiksi, että yhtä puuta en hae ennen kuin nämä on nyt halakona tästä. Mutta katastellaanpas. Joo, nythän siinä on kuorma lastettu. Siihen menee muuten aika hyvästi tätä pölökkyä nyt. Ja nyt ei ole sitä ongelmaa, että akselit särkkyy. Siinä on nyt semmoset akselit, että kestää. Ja navaat. Mutta siinä kulukkoo kyllä 3 pinnoa mukavasti tää pölökkyä. Eihän mulla pitkä matka oo siirtää, mutta tästä on ihan hyvä ottaa tuohon halakomakoneeseen. Se on vähän ylempänä ja ne pysyy siinä läjässä, eivät pyöri tulla halakokoneen alla. Ja niin päin pois. Kuulhan se siitä halakokasa yli. Ihan että heilahti. Onhan siinä vielä toinen kurma ainakin. Tuossa ette oikein pysy. Hyviä tuohia. Tuosta pannaan vielä tuota vähän. Ei oo ihan niin iso. Se ruppee pinoo täältä. Oho, niin. Joku sahan on vinoo pian. Varmaan minä.
sitä voi syyttää kuin itseäsi. Sitkeetä on jo joku unen. Kuivia on, niin se vähän sitkistyy tuo puu. Hyvin männö näin lauantai uomaa. Ja keli on kyllä mitään parhaa. Nämä tehdään tästä alta pois tuohon pinnoon. Tää uusi pino on minun tehdä tuohon varmaan, kun eihän tähän mahu. Tää on niin paljon. Annako junaa siihen? Eipä ole onnistunut. Haakistus. Tämä riittää kahteen, niin ei. Juna ei onnistunut. Pannaan sitten yksi kerrallaan tuommoinen pökki. Se oli niinku sanotusti laho. Se oli ihan laho. Ei siinä se onhan siellä, aina sieltä joku vielä löi. Minnekäs meidän kans on tippuna tuolla? Hätää kans, hätää tämä kans on puolella. Pannaan takaisin se paikan. Hätää seis, mikä tämä nyt on? Sanat ei. Joo. Mutta ei mitään, minä lähden vähän syömään tuossa ja ruppen tuon seuraavan kuorman suunnittelemaan. Eri paikka. Varmaan tähän ruppeen tekemään sitä. Kun ei tähän sovi enempätä. Niin. Ollaanpas kuulolla ja palataan uusilla videoilla ja morjens.